Morjesta ja tervetuloa meidän 2019 vuoden Euroopan kiertueelle mukaan. Silloin mentiin matkailuautolla, oltiin reissussa vajaa 4 viikkoa ja tää oli sitten sellainen kesä, kun kaikki ei mennytkään ihan niin kuin suunniteltiin. Meillä siinä matkan varrella auto hajosi 3 kertaa. Meillä oli pääkohteena siinä tarkoitus käydä Unkarissa ja Kroatiassa, mutta jouduttiin sitten siinä vähän suunnitelmia muuttamaan. Lähdetään käymään sitten reissua läpi. Ennen lähtöä myin siinä kesäauton pois, saatiin matkarahat siitä ja 14. päivä 6. päästiin sitten liikkeelle. Ajettiin Valkeakoskelta Helsinkiin, oltiin satamassa siinä yötä ja sitten aamulla heti Eckerölainiin. Ensimmäisenä oltiin siellä jonossa, mutta sitten ihan viimeisten mukana päästiin vasta laivaan. Tuossa sivussa jonkun aikaa odotettiin ja sitten melkein viimeisenä laivaan sisälle. Laivalla tapasin myös vanhaa bändikaveria, Oksan Matti oli siellä keikalla. Jos ei ole tuttu kaveri, niin käykäähän kattoo Matti Oksan YouTube-kanava. Ja sitten saavuttiin muutaman tunnin päästä Tallinnaan. Tallinnasta ajettiin sitten Pärnuuhun suoraan. Matkalla joutui vaihtamaan shortsit ja teepaida, oli sen verran kuuma. Konse-campingissa oltiin 1 yö. Vietettiin siinä mukava kesäpäivä, käytiin vähän kaupungilla pyöräilemässä, sitten pyörähettiin myös siinä rannalla. Illalla löytiin vähän korttia siinä ja aamulla sitten aikaisin taas liikkeelle. Latvian puolella siinä pysähdyttiin uimaan, keli oli jotain reilua 30 siinä. Otettiin Hesestä vähän ruokaa ja sitten meillä oli tarkoitus päästä Kaunas City Campingiin seuraavaksi yöksi, mutta sehän olikin sitten täynnä. Löydettiin onneksi siitä läheltä sitten Prianaista tollanen Harmony Park kylpylähotelli. Siinä oli sitten matkaparkki myös ja siihen jäätiin sitten 1 yöksi. Todella siistit tilat ja edullinen paikka. Sieltä seuraavana aamuna sitten ajettiin Puolaan. Rajalta otettiin Viatolli siitä kyytiin. Isolla matkailuautolla kun menee, niin saa olla tollaisia laitteita repullinen mukana. Suvalkin Eurocampingilla oltiin 1 yö. Käytiin siinä kaupungilla vähän pyöräilemässä, shoppailemassa ja syömässä. Ja seuraavana aamuna sitten Suvalkista jatkettiinkin matkaa kohti Varsovaa. Ja ihan siitä Varsovan liepeiltä löytyi tollanen mukava pieni kämppäri. Siellä oli myös paljon muita suomalaisia. Siisti mukava paikka, kohtuu edullinen myös. Ja aikaisin aamulla taas liikkeelle Varsovasta kohti Slovakiaa. Tosi kuuma päivä oli ajella. Muistan kun tuossakin oli aika kuuma kun ruokaa tehtiin. Navigaattori halusi neuvoa meidät sitten Krakovan läpi. Siinä meni noin tunti vähän hukkaan. Mutta toisaalta nähtiin sitten Krakovaa ja saatiin hyviä valokuvia. Ja tuossa kun Slovakia lähestyttiin, niin auton ohjaus alkoi olla aika holtiton. Katoinkin siitä valmiiksi sitten aamuksi rengasliikkeen tosta Navestovosta, mihin jäätiin sitten yöksi. Tollanen kämppäri kuin Autocamp Jami, mukava kämppäri, harmi että vähän vettä sateeli, saatiin kiva rantapaikka. Oltiin siinä yö ja aamulla sitten kohti rengasliikettä, mutta sieltäpä ei sitten palvelua saatukaan. Eivät suostuneet englantia puhumaan. Päästiin noin 10 kilometriä ja autolla ei sitten voinutkaan enää ajaa, ohjauskulmat oli täysin pielessä. Apua sinne jouduttiin kuitenkin odottelemaan ehkä vähän liikaa, niin päätettiin, että nitkutetaan vähän eteenpäin. Tuollainen paikka kuin Dolny Kuping, sieltä löydettiin sitten kämppäri, johon mentiin yöksi. Sovittiin vakuutusyhtiön kanssa, että jatketaan aamulla sitten harjoituksia. Ja aamulla sitten vihdoin saatiin sinne hinausautopaikalle. Ensin meinasivat nostaa sen sinne lavalle kyytiin, mutta eihän ton kokoinen auto sinne mitenkään mahu. Ja niinpä auto sitten hinattiin siitä pois ja me jäätiin odottelemaan sitten vuokra-autoa. Ja vihdoin saatiin sitten vuokra-auto paikalle ja päästiin siitä itsekin jatkamaan matkaa.
Liptovski Mikulassa oli kaupunki, johon auto hinattiin ja sieltä meillä oli myös sitten varattu hotellimajoitus 3 päiväksi. Lapset tykkäs tosi paljon, päästiin hotellilomalle. Ja olihan tuo siisti paikka. Autokin löytyi siitä sitten 5 kilometrin päästä korjaamolta. Jonkun aikaa sen joutui odottelemaan, että sai palvelua. Tuli perjantai-päivä. Renkaat siinä ehdittiin vaihtaa, mutta sitten sovittiin, että maanantaina jatketaan. Ja niinpä me vietettiin sitten juhannus tuolla hotellilla ja käytiin siinä vähän shoppailen kaupungilla ja käytiin myös sitten siellä vähän vuorilla ajelemassa. Oikein mukava viikonloppu Slovakiassa. Aamulla aikaisin sitten seuraavan autokorjaamon pihaan. Siellä säädettiin ohjauskulmat kuntoon, mutta raidetangon muttereista oli mennyt kierteet, niin sitten jouduttiin vielä palaamaan siihen alkuperäiseen korjaamoon, jossa ne hitsattiin sitten kiinni ja päästiin lopulta matkaa sitten jatkamaan. Tuosta ettiin peräkkäin sitten Chilinaan, sinne hylättiin vuokra-auto ja vihdoin päästiin sitten jatkamaan meidän kesäloman reissua. Unkari hylättiin tuossa kohtaa pois suunnitelmista ja päätettiin sitten nopeuttaa vähän matkan tekoa ja ajettiin suoraan yöhön asti tonne Itävallan puolelle. Oltiin Grazissa siinä yö ja Grazista sitten jatkettiin suoraan seuraavana päivänä Kroatiaan ja pääkohteeseen tonne Lanterna Premium Campingiin. Ja tuolla vietettiin sitten mukavat 5 päivää. Tästä paikasta enemmän 2022 vuoden reissuvideolla sekä myös erillinen video löytyy tuosta paikasta. Tuolta jatkettiin sitten matkaa Itävaltaan. Itävallassa vietettiin 1 yö. Mukava pikkukämppäri tuolla vuorten keskellä. Kivat uima-altaat. Sieltä sitten aamulla jatkettiin Saksan puolelle Ingolstadiin. Azur-campingillä. Melko tyyris paikka, ei ehkä hintansa väärti, en suosittele. Ja sieltä sitten taas aamulla liikkeelle ja Magdeburgin läheltä löydettiin seuraava kämppäri. Tosi mukava ja edullinen paikka. Sieltä sitten jatkettiin seuraavana päivänä kohti Tanskan rajaa. Oltiin siinä ihan rajan lähellä 1 yö. Tosi mukava kämppäri. Ja tuolta kun aamulla lähdettiin, niin auto antoi vikavalon kojetauluun, mutta sitten ei kuitenkaan mitään vikakoodia, niin päätettiin jatkaa matkaa. Matkalla siinä putosi autosta vielä pakoputki, sen sain siinä kuitenkin kiinni ja näin matka jatkui sitten Legolandiin. Siellä vietettiin 2 päivää. Ensin Lego Housessa käytiin ja sitten seuraavana päivänä käytiin siellä Legolandin puolella. Siinä sitten vähän niitä vikoja selvittelin, niin siitä oli toi huohottimen lämmitysvastus mennyt, poistin sen vastuksen käytöstä. Samalla sitten vähän pakoputken kiinnitystä siinä parantelin ja sainpa sitten vielä punkin pureman siitä lahjaksi. Legolandista jatkettiin sitten matkaa Ruotsin puolelle, Landskronaan ja siellä sitten seuraavalle kämppärille. Käytiin myös Bastussa, siellä kiukaalla oli 2 kiveä. Tuolta sitten seuraavana päivänä jatkettiin matkaa Mjölpyyhyn, missä oli tarkoitus yöpyä ja ostaa sitten samalla laivalippu Tukholmasta Turkuun, mutta se lipunosto menikin sitten puihin eikä saatukaan enää laivalippua. Päätettiin sitten Vaasan kautta kiertää. Oltiin tuossa Uppsalassa 1 yö puskassa ja siitä sitten ajeltiinkin ihan suoraan tonne Uumeon asti. Käytiin Ikeassa syömässä, vähän shoppailemassa siinä ja sitten se seuraava yö vietettiin siinä Ikean pihassa. Aamulla aikaisin siirsin leirin sitten tuonne satamaan ja oltiin siellä hyvissä ajoin paikalla. Tuo oli vielä tuo vanha laiva, minne piti peruuttaa pimeään laivaan. Nykyään sinne saa ajaa jo etuperin. Näin saatiin auto laivaan ja muutaman tunnin laivamatkan jälkeen oltiinkin sitten taas Suomessa. Ja
tuolta Vaasasta ettiinkin sitten ihan suoraan Valkeakoskelle. Ja näin ollaan taas kotona ja reissu tehty. Semmonen oli pikakelauksena noin 4 viikon reissu tiivistettynä 10 minuuttiin. Ei muuta kuin kiitos kun katoit ja se on seuraavaan kertaan. Moro!